No niin, moi kaikille. Tässä on Tapol. Ja tänään me päätään lisää tätä haitkoa ja suivaa juttua. Mikä tässä nyt on erilaista on se, että mä kuvasin tää viimeksi paikukautta sitten. Että joo. Mennyt vähän aikaa. Mitä on tapahtunut tässä välissä on se, että Minecraftiin on tullut uusia päivityksiä. 1.5.2 on tähän hetkellä sen pelataan, mutta 1.6.2 on tähän hetkellä olemassa. Mutta koska monit ei ole vielä siinä, niin me pelataan nyt tällä 1.5.2. Eikö mitä viime jaksossa mä katsoin, mun jaksosta pakko katsoa video siitä viime jaksosta, koska mä en muista enää mitään, niin... ja mun piti katsoa, että mikä se oli se... Ootas täällä jossain on... toi grappling hook. Niin se on ihan tässä nyt turha, se on vaan vähän niinku Ender Pearl vielä huonompi, et sitä en tuhlaa siihen kamaani. Joka tapauksessa viime jaksossa mä sanoin, että mennään maan alle tässä jaksossa, niin mä ajattelin mennä maan alle tässä jaksossa. Mitä on muuten muuttunut on myös se, että mulla on uusi modi tässä. Se nimi on toi Nadoes mod ja Weather mod. Se on semmonen modi, että kuoltsu. Toi Nadoja voi syttyä koska vaan. Tänne näin. Ja tänne käy satakin tällä hetkellä. Mutta... Oikeastaan me jätetään sateen päälle. Katsotaan vaikka toinen on tullut yhtäkkiä tänne. Olis just siisti, jos tulisi. Mut joo. Mitä mä mietin, jos minun odottaa, että toi yö tulee. Niin kato, yöllä menisi tuonne maanalle, kun silloin yöllä spawnaa vähemmän maanalla tyyppejä kuin päivällä. Niin mennään yöllä sinne maanalle sitten. Sitä ennen voidaan vaikka tehdä jotain paskaa. Vitsi, unohan, että me pelataan tässä hardcoreissa. Pakko ottaa vähän syöttävää näin. Mennäänpäs lopetan takaisin sinne meidän koloon. Mun pitää järjestää vähän mun inventoria semmoista. Noin, aina tuonne tuossa tälleen näin. Elikkä musta vaikka vähän niinku, mua on inventoi niin täynnä, niin jos mä menen maanalle, niin siinä on mitään väliä. Että onko me maanalle vai en, koska mua on kuitenkin inventoi niin täynnä, niin ehkä me joudutaan tekemään vähän chestiä. Ja mä ymmärrän kyllä, että me voitais tehdä tämmönen uusi backpackikin, mutta koska nahkaa ja hetkellä on, niin oletan vaan näin. Kaikki paskat vaan sinne. Ihan kaikki. Sitten oletan lasi, tehdä lisää lasipulloja, jotta voitais ottaa lisää vettä. Oi vitsi, mun vähän lagaa jostain syystä, mutta en voi mitään. Mun kone on mennyt vähän tiensä päähän, et voi jopa olla jossain vaiheessa, että mä joudun lopettaa videojen tekemisen vähäksi aikaa, koska tää mun kone on sen verran huono, että mä en tiedä, miten kauan tää vielä kestää. Mutta kuten huomaatte, näettekö sä ton jutun, mikä tuossa vedessä menee? Se on aalto. Tässä tulee aaltojakin mukaan, joka on hieno. Maanalle pitää mennä. Oottakaas. Mulla on taas jotenkin... Aina kun mä kuvaan tätä, mulla aina jotenkin on kipeä. Mä en oo nyt jo niin kipeä kumminkaan, mut siis... Mulla on niinku nenä vuotaa hievästi. Joka on hyvin näyttävää. Vammankin teidän mielestä myös sitä kuulettavammaa sen äänen. Olen hyvin pahoillani, että minun on tekee tulleen. Aina jos tiedä, onks yö vai ei. Okei, kyl mä otan ton... Joo, miksi menin tänne? Kyl mä otan ton sateen pois. Mä haluun nähdä kumminkin, että onko yö vai päivä. Päivä selkeästikin. Oikeastaan vielä yksi jos tulee tuolta. Evustaa, niin tää menee tonne, niin vielä kaksi jos tulee. Eli mä jätän tonne vielä kaksi. Näin. Ja näin. Ei. Näin. Ja vielä kaksi. Oita, että ne tulee tuolta. Ja sitten meillä on ihan tarpeeksi pulleja.
Jos tuo näyttää vielun päivä. Näin. Onko sulla mitään, mitä mun pitäis polttaa? No, kanaa voin ne tehdä nopein tässä näin. Ei mun mitään muuta kuin luottua. Aina nää. Onko tää haluaa laittaa vähän enemmänkin tota? Jos mä haluan nää kaikki. Näin. Nyt on vettä niissä kaikissa. Sitten on vaan nyt se pulma, miten mä tota... Miten mä teinkään sen puhdistin jutun. Mä en muista mitään enää. God damn it. Mitä mä puhdistin noita paskoja? Niin, langalla yhäkin, okei. Okay. Otan mistä lanka. Mitä muuten juokki. Nyt pitää etsiä sitten spidereita. Where you at, spiders, where you at? Ja sinä gei, et minä ammu. Okei, täällä ei oo ketään. Ei tuolka oo ketään, selvä. Enchanted bow. Vittu, jos mä sanon ton. Oh, knockback, goddammit. Goddammit, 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 goddammit. Okei, nyt, oh god, oh god, oh god, oh god. Oh god, oh god, oh god, oh god. Ei, saatana. Mä haluun ton bowin, ehkä, jos mä saisin sen. Please, mä saan sen. Okei, okei, okei. Oh, se palaa, se saatana. Kuule, yes, sain mä sen, en. Goddammit, tietenkään mä en saa sitä bowta. No, ei ole mitään. Voi vittu. No. Jos vaikka haluat tekee nyt silleen, että mä lopetan tämän videon nopein tähän, ja mä alan minettää tästä tonne alas. Semmosta stipientusta, että tää on niinku meidän tänne beissi. Että tota, mä sitten tuon kohta takas. No niin, nopeasti kysyn, tai nopeasti kerron teille, että jostain syystä tota, mä en muistanut asentaa race minimappia tähän näin. Että tota, mä vaan huusten mun, missä se on. Mut tota, se nyt on, ei oo tässä jaksossa. Mä ensi jaksona otan sen sitten mukaan. Niin mä tulin tänne ylös vaan. Muuten loppui tota mun pikin teho. Niin. Mitä vitsi? What? Ei, backpack takas. Ei sinne. Vittu nyt. Noniin, ei tää, näin. Sitten otan täältä nämä. Otetaan vähän puuta. Puutakin pitää käydä, jos käy vähän lisää. Ja näin. Ja uusi pikki. Onks täällä paistu? On. Noh. Sitten mennään tänne alas. Takaisin matkaan. Mä voin näyttää teille vähän mun progressia, mitä mä oon tässä nyt tehnyt. Silloin kun te pois, mä kaivoin tänne alas. Ja sitten tein tämmösen vähän niinku striippinätyskohan. Ei saa spawnaa tänne mitään. Shitti. Jossain täällä oli tässä, no niin. Rauta. Tämä en huomannut ennen. Saadaan koko ajan rautaa vähän lisää, mutta olisi kiva saada jotain vielä parempaakin. Toivottavasti tää mun strippijätysjuttu tuotaan tulosta. Mä olen aika syvälle mennyt jo. Näin. Tää on kai loppu. Jep. Missä koas mä oon nytte? 35. Mä oon niinku timanttialueella kai nytte. Vai onko se vähän alle? No. Joka tapauksessa kaivetaan vähän sitten lisää. Näin. Kaivetaan lisää. No niin, mä kaivoin itteen nyt tän tota ihan alas asti. Bedrockiin asti, eli nyt sitten voidaan alkaa vähän kaipaa vaikka jonkin ei suuntaan alkaa miettimään, että jos vaikka täällä olisi tuonne suuntaan mennäkään pystyn menee tänne. Redstone! Hei! Me ollaan lähempänä nyt sitä meidän tavoitetta. Meidän piti tehdä se
Me haluttiin tehdä ne tota ne mikä nyt olikaan. Nämä spring bootsit. Me tarvittiin siihen mäntää ja mä pystyn tekemään sen nytte. Oh yeah, heti tuli ensimmäiset tulokset. Tää on tosi hyvä tää mun taktiikka, ja mietin, että tehdään tää stip-mietys, koska tota, jotenkin vaan, en mä tiedä, kyllä mä voisin periaatteessa mennä normaalikin apineen, mä en olisi löytänyt mitään, mä haluaisin mennä just tässä jaksossa tonne miettämään, niin ilmeisesti mietitään tälleen. Don't even know, mutta tässä mä ajattelen vähän valoa tänne. Joo. Niin, Redstone, nice. Taas lisää. Olen kyllä iloinen, että saatiin Redstone, koska Redstone myös halusinkin kaikista. No, timanttiin ehkä haluan kaikista eniten, mutta Redstone on myös tosi hyvä. Nyt vaan timanttia, please. Timanttia kyllä voisi olla täällä, mutta kun ei nähtävästikään halua olla. Itse mä en lukee sitä, mun pitää kaivaa ylös. Vähän wedge tonne. Timanttia. Where the fuck are you? No niin, elikkä tota... mä en oo... Mä oon kävellyt niinku... Tässä... Oota, mä näytän, miten kauan mä oon pitänyt tätä jo. Täältä näin, niin vittu, mä oon pitänyt niin kauan, enkä mä oon ottanut vieläkään yhtään timanttia. Siis ihan oikeesta, alkaa äystä jo. Miksei voi löytyä yhtään timanttia, hitto? Goddammit. No, kaivetaan lisää. Timantteja! Niitä vaan vittu löytyi yhtäkkiä. Siis ei saatana. Ei vittu. Mikä on monta timanttia tossa? Nyt en tiedä yhtään, mutta... Käytä. Lisää timanttia! Oh, timantti. Give me them diamonds. Vittu, täällä on paljon timantteja. Yes, vihdoinkin mä sain. Paljon mä sain. 6 timanttia tosta. 6. Mä en tiedä, että niin paljon pystyy olemaan samassa tommosessa niinku ykelmässä. Ei saatana. Yes. Saatu tehty miekka plus pikki. Oh yeah. Oh yeah. No mutta mun mielestä on vaan aika nyt mennä takas maan pinnalle. Mulla on jätetty aika kauan tässä jo. Ja timanttejakin nyt saatiin vihdoinkin. Vitsi, mä oon niin iloinen ihan oikeesti. Mä en tiedä, kuulette sitä mun äänestä, mutta mä oikeesti oon ihan tosi iloinen. Ois ihan nice, koska mulla on niinku aika paskat nää vedet tää hetken. Jos mä juon tätä meivettä. Saammakaan mä nausean tästä. En ainakaan vielä. Mä vaan saan aika hieven huonosti tätä vettä. Hyvä sain. No niin, kiva. Kiva. Yödään kumminkin ihan... Ihan sama, olkoot. Noni. Mitä mä olin siis tekemässäkään? Ai niin jo. Niin tota mun piti tehdä se... Niin! Ne kengät. Eli ne tehdään niinku... Ei. Ne tehdään... Näin. Sitten näin. Ja sitten... Oliko se nyt näin ja... Näin? Jep. Hyvä. On. Jep, mä pystyn tekemään siis, selvä. Hyvä. Näin. Bootsit. Ja nyt mä sit täytän näin ja näin. Ja spring boots. Vittu yes. Oh yeah. Nopeasti tota... Laita kaikki mun kamat tänne näin. Voisikin nää timantit. Ja se voi laittaa backpackin loput. Oto, nää pitää mut laittaa tuonne tota... Uuni. Näin. Nyt vasta oma syönyt tarpeeksi, okei hyvä. Mennäänpäs ulos. Tapetaan se vitun paska tosta.
Niin. Kattokaa. Kattokaa. Mitkä hyppyvoimat. Mä saan Fandamakeikaa nyt yhtään. Ja plus kun mulla on tää mun glider, ui vitsi. Nope. You will not do that. Mä oon supermies. Niin kato, kun mulla on tää vitun gliderikin, niin mä pystyn liitää tällä vitun hyvin. Pitäisikö meidän yrittää tehdä nyt hieno juttu? Pitäisikö meidän yrittää? Noniin, okei, okay, noniin. N, Y, T, ootakaa, nyt. Wuhuu! Mä en saa Faldamake enää. Tää teki tästä niin paljon helpompaa tästä selviytymisestä. Tää teki tästä niin paljon helpompaa ihan oikeesti. No mut joo, joka tapauksessa. Tätä tykkäsit tästä videosta. Kommentokaa. Mä haluan tietää teidän kaikkien niinku ideat ja semmoset jutut, mitä haluaisitte nähdä tästä sarjasta. Että semmoista. Mutta joka tapauksessa, mä oon Tapol. Ja tähän ensi tiistain. Lopetan nyt. Hei hei. I'm gonna fucking kill you.